Joo, moido. Joo, otan vitamiineja. Mitä helvetti? Haluut sä turpaas? No, lepäät nyt ja kattele tätä. Mikä tää on? Vanhoja Star Trekkiä. No ei nyt sentään. Eero ja Jenni vähän. Niitä kun katot, niin sä saat hyviä vinkkejä sun tekniikan parantamiseksi. Okei. Niin ja tässä on sitten tää sun uusi treeniohjelma. Vähän niinku syvennettynä. Kato, kun sairaspäivätkin voi käyttää tehokkaasti hyödyksi. Sonne! Se on jotenkin merkillisen vahvaa tuo pontikka. Siis ihan kaupasta ostettua laillisesti. Tässä on käynyt sillä tavalla, että me isän kanssa otettiin Parikymmentä pontikkapaukkua mä kerroin. Joo. Siis ihan kaupasta ostettua laillisesti. Tossa. Mitäs Niko? Vieläkö se pötkötteli sohvalla? Joo, olihan Niko vielä vähän voipunut. Kai se sentään jakso katsoa sitä mun tuomaa DVDtä. Joo. Kyllähän se taas sitä vähän vilkasta. Vilkasta? Eihän sitä mitään vilkaisemalla irti saa. Niistä täytyy tehdä kunnolla muistiinpanot ja täytyy analysoida kunnolla. Niin. Poikahan oli kuitenkin vielä vähän kipeä. No, ei se nyt niin kipeä, etteikö se jaksaa sitä ajattelutyötä tehdä. Sitä paitsi mun mielestä se oli jo siinä kunnossa, että tänään oltaisiin ihan hyvin voitu lähteä Makuuhuoneeseen.